Ja tullaan sitten pitkästä aikaa kotimaisen elokuvan pariin. Pohjanmaa on Antti Tuurin romaaniin perustuva Pekka Parikan ohjaustyö, joka kertoo heinäkuisesta sunnuntaipäivästä Lakeuden pikkukaupungissa. Pohjanmaa on sellainen miehinen juttu viinasta, naisista, autoista ja painista. Mukana on monia hyviä näyttelijöitä, mutta kaikki roolityöt eivät tue itse tarinaa, vaan jäävät enemmän tai vähemmän sooloiluksi. Voisi myös puhua jonkinnäköistä ehkä dramaturgisesta jäykkyydestä, joka aiheuttaa taas sen, että kaikki dramaattiset sävyt tuntuvat useimmiten olevan tarinan päälle niin kuin liimattuja. Sen sijaan huumoriosasto toimii ihan moitteettomasti. Kyllä, jos ajatellaan kotimaisia oskareita, eli Jusseja, niin Vesa Vierikon konstaapelin Matero olisi kyllä ehdottomasti sivuosa, ei Oskari, vaan Jussin arvoinen. Kyllä. Siis kaiken kaikkiaan Pohjanmaa on katsottava sukukronikka kotimaisille markkinoille. Neljä veljestä enää saada vaakunaviinapulloa tyhjänä yhdellä kierroksella. Sä oot itse sanonut julkisuudessa, että Pohjanmaa on kotimainen ulkoilmavestern. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä se oikeastaan tarkoittaa? No se tarkoittaa oikeastaan juuri sitä, mitä mä oon sanonut. Se on western siinä mielessä, että se tapahtuu Suomen villissä lännessä Pohjanmaalla. Pikkukaupungissa nimeltä Kauhava. Tarina on hyvin liikkuva ja se liikkuu hyvin paljon lain rajamailla. Hakalan hurja veljesjoukko ratsastaa siinä vanhoilla auton risoillaan ympäri maakuntaa, lähinnä Kauhavan läheisyydessä kuitenkin. Siinä on hyvin voimakkaasti moraalikysymykset esillä, nimenomaan kysymykset, ei niinkään vastaukset kuin hollywoodilaisessa lännen filmissä on tahtonut olla. Mä päätän kuulla vielä itse tekemisistäni. Kuinka vaan? Saatana! No! Jos et saa vielä sitä pyssyä! Lammin on sun turha yrittää mua maijahan! Mä olisin päästänyt sitä läpi! Yrittäisit! Kuvitellaan vähän sitäkin, vaikkei sulla omia kersoja olekaan. Miltä lainasta ja musta tuntuu? Pienet pojat on putkas ja Markku Seinäjoella sairaalas, silmät puhki. Saatana! Mä en välitä susta enkä sun akasta vitun vertaa! Olen merkinnyt, jätetään Veikko tänne selviä. Sun elokuva on luonnehdittu, että se on kuvaus siitä, kuinka hellepäivä iltaa kohden muuttuu ukkosmyrskyksi. Se on siis yhden päivän sisällä tapahtuva vyyhti. Joo, ja tuo sana vyyhti on hyvä sana kuvaamaan tätä tapahtumasarjaa. Se on todellinen vyyhti. Se alkaa aamulla ja päättyy illalla, ja tämä luonnon kulku siinä, kuten sanoit, hellepäivä muuttuu ukkosmyrskyksi, kuvaa samalla ihmisen sisäistä. Myöskin sisältäpäin ihmisten kehitystä sen päivän aikana yhtä hyvin kuin luonnon kehitystä ulkona. Nyt tullut Seinäjoelta. Mä tiedän, että elämään pitäisi tehdä joku muutos. Mutta mikä? Haluatko se mun sen keksivän? Ei. Eräs toinen kotimainen ohjaaja, elokuvaohjaaja on sanonut, että tällä hetkellä amatöörit tekevät ensimmäistä elokuvaansa ja veteraanit vaalivideoita. Tunnetko sä itsesi amatööriksi? Niin, tämä on mun ensimmäinen elokuvateatterilevitykseen tarkoitettu elokuva. Siinä mielessä mä tietysti oon amatööri, että ykkönen on ykkönen. Mutta tässä elokuvassa on yli 1000 repliikkiä, yli 30 näyttelijää, yli 6500 kuvaa, 127 kohtausta ja niin poispäin. Valtava määrä asioita, joista
joista amatööri ehkä ei niinkään helposti suoriudu. Tietysti lopputulos ratkaisee. Ja yleisö on se sitten, joka ratkaisee, että olenko mä tässä amatööri vai en. Bändi sulla on käytettävissä? No, se iso on, joo. Mutta sanotaan, että se iso orkesteri on tämä tietokone, sampleri, syntikkasysteemit ja sitten on solisteja. Miten käy mahdollisissa musiikillisissa ristiriitatilanteissa, jos niitä tulee? Onko ohjaajan vai säveltäjän sana painavin? No, aikaisemmista kokemuksista ainakin niin ohjaaja, koska se pystyy linnoittautumaan jossain loppuvaiheessa leikkaamaan ja tekemään vähän mitä huvittaa. Niin. Olkaa hiljaa. Tai häipykää, jos ette osalla sekaantumatta kuulusteluihin. Millä lummukassa ne oikeasti ammuttiin? Ja millä mentiin opettaja mökille Lappajärvelle? Lähtikö Erkin mukana muita pois Lappajärveltä? Mä pysyn 100-prosenttisesti alkuperäisessä kertomuksessani. Ettehän te Lappajärvestä ole puhunut sanaakaan? Häh? Eikö ole saanut mitään paperilles? Ei Jeesus nimismies, tuollainen sulla pöytäkirjan pitäjänä. Eihän tästä mitään tuu. Tämähän nyt on niinku tuuleen huutaas teidän kanssa. Ainukaa kotiin tai istukaa siinä. Mä en lähdetä mihinkään, ennen kuin selviää, ketä kaikkia täällä oikein istuu pidätetty. Viimeiset hikipisarat. Paljon kivempi ottaa kameran takana. Mä oon aina tykännyt siitä enemmän. Mistä löytyy leijona? Oma leijona. Oma leijona. Hyvän tuulen antaja. Raikas leijona. Leijona sulle, leijona mulle, leijona teille, leijona meille, leijona suuhun, milläs muuhun. Raikas leijona. Hyvän tuulen antaja. Raikas leijona.